sun pääaine on ollut? Kirjallisuus. Kirjallisuus ja Janna sytty tässä. Hän on aivan fiiliksissä, jo. Alkuperäinen pääaine. Sinunkin alkuperäinen pääaine. Mieti tässä, mitä tässä on elämänkokemus kohtaa nuoruuden. Mehän saadaan teistä ihana tämmönen pilkunnusa ja matchi tänne. Mäkin on äidinkielen opettaja. Ai siellä on! Ei! Get a room! Oikeesti! Luokkahuone, sitä luokkahuone. Mikä sun pääaine on ollut? Kirjallisuus. Kirjallisuus ja Janna sytty tässä. Hän on aivan fiiliksissä, jo. Alkuperäinen pääaine. Sinunkin alkuperäinen pääaine. Mieti tässä, mitä tässä on elämänkokemus kohtaa nuoruuden. Mehän saadaan teistä ihana tämmönen pilkunnusa ja matchi tänne. Mäkin on äidinkielen opettaja. Ai siellä on! Ei! Get a room! Oikeesti! Luokkahuone, sitä luokkahuone.